heti tohon. Eikö ne on siellä lääkintä miehissä? Niin, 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 tulee Nylon Beat. Hullhauer Pavilinkin lavalla ja hirveästi muuta ohjelmaa. Tällä lavalla muuten siis Nylon Beatin jälkeen Don Juan Flint Stratovarius. Kyllä se jätkä hengissä säilyy, se on selkeä. Pystyy vielä kävelemään. Joo. Mä oli jännä, että ei tiennyt katsoa, että on. Joo, no.